Tuli tuossa vähän pomputeltua kissaa. Eikö sulla aika pahat kuviot kissa? Oli ihan nastaa. No. Ei silti kyllä tuo kissa on kova urheilumies. Mitä kaikkea sä treenaat? No en mä oikein niinku sillä lailla. Odotas nyt. Mä niinku vaan silleen tällaisia boltsin kanssa silleen, että kunto pysyisi vähän parempaa. Korista ja foodista ja Joo, tai tolla. Joo. Vähän. Silleen, ettei taidon takia, vaan kunnon takia. Joo. Oot sä ihan pikkukunnista lähtien treenannut urheilua? Joo. No, mites nyt tulee kova kysymys. Mikä on nappulaurheilun tilaa sun mielestä tällä hetkellä Suomessa? En mä tiedä. Kai se menee aika hyvin. Joo. Onko sitä tuettu tarpeeksi? Ootteko te tehnyt mitään nappulaurheilua hyväksi? Ollaan me oltu soittamassa tuolla noissa matseissa, että tulisi jengiä sinne, tiedätkö silleen. Joo, siis tommosia tukikonsertteja. Joo. Selvä. Mä kun tulin tässä tänne kisahalliin, niin mä näin siinä semmosen harmaan puikin. Oliko se sun? Joo. Mä arvasin. Sua kiinnostaa nuo Amerikan raudat. Vaihtelet paljon niitä. Joskus nyt on aina pakko vaihtaa, kato. Silleen käy aina välillä. Kaikki kuluu. Niin. Joo. Ja voisit sä luonnehtia muutamalla sanalla Remua ja Albertia? Noin kavereina. No kovin jätki. Missä suhteessa? Joka suhteessa. Kovi painaa duuniin. Kovi painaa duunia, vitun luotettavia jätkiä, nastoi kavereita. Helvetin hyviä jätkiä, niin kun mä tarvitaan sillä kovilla jätkällä sitä, niin kun, että se on kaikki sisältyy siihen. No niiden kanssa on kiva työskennellä. No ilman muuta. Joo. Eikö mä lähdetä treenaamaan jatkaa noin treeniksi? Miksei?